see the sun that lights up our day. But where goes the stars? What's on the Milky Way? When the night turns to day and I feel the wind mess up my hair, but how does the air move so much faster now? As my thoughts comes and goes, nobody knows. And I sit and rest under a tree, sweat for the fruits just to fall down on me. All at once is to share them all with me. They're all for free. And I can hear the nature sing, since you're here, let me mention. A fruit is made for you, with the sweetest intention. No one around can ever bring me down. Is that what you think? And I see a boy thinking of love. He doesn't mind if he's hurt by the crowd. He doesn't care if no one cares. He has a dream he might as well share. And I see a man screaming out loud, raising his voice to be heard by the crowd. All he wants is to be understood as people pass by his cheerful eyes. Said I'll learn to understand what it feels to be wrong when everybody's right. Said across the open sea, I'm the stormiest night. Everyone around keeps bringing me down as my ship is sinking. As I sit and watch the world go by, I cannot help but wondering why. We all know we surely must die. Why don't I live here for a while I'm alive? And what if the sun that lights up our day is just one of the stars that walks on the Milky Way, that shines so bright during the night, the absence of light? And it makes me wanna sing, I am here just to mention. We were born into
Tervehdys pitkästä aikaa täällä Helsingin keskuspuistossa. Kävelylenkillä tällä kertaa. Ajattelin tehdä pientä päivitysvideoa, kun nyt vähän aikaa taas kerennyt kautta jaksanut tehdä minkälaista videoa, niin vähän päivittää, mitä se on päivässä videoa ja kertoo vähän treenikuulumisia, kun jengi on aika paljon nyt tullut viestiä ja kyselyä, että miksi en ole pitkä aikaa tehnyt videoa. Ja mulla on ollut vähän semmoinen pistokin sydämessä, kun ei ole nyt saanut aikaiseksi tehtyä, mutta nyt yritän aktivoitua taas vähän paremmin. Niin, treenikuulumisia. MM-kisojen jälkeen siitä on nyt taitaa olla kuutisen viikkoa. Olisiko siitä 6 viikkoa nyt MM-kisoista. Mä otin pari viikkoa semmoista ihan kevyttä, palauttavaa fillaria, vähän rullaluistelua, kävelyä. Ja sitten, no vähän hölkkää myöskin. Ja sitten Karun kierroshan oli siinä 2 viikkoa MM-kisojen jälkeen. Mä olin siellä pyörimässä ja tein siitä videon myöskin. Ja oikeastaan siitä hetkestä mä aloitin niin vähän treenaamaan taas vähän säännöllisemmin. Ja saanutkin useamman viikon ihan hyvää treeniä tehtyä tässä. Kunnes sitten tossa viitisen päivää sitten kaaduin treenilenkillä polulla. Ja löin polveni tosi pahasti juureen, puun juureen. Ja se on nyt ollut tosi kipeänä, mä en ole sen jälkeen pystynyt juokseen. Ja tänäänkin yritin lähteä lenkille, mutta ei siitä oikein tuu mitään. Että se on niin kipeä, että kävelykin vähän vaivalloista, mutta toivotaan nyt, että siitä parantuu. Mä en ole vielä käynyt sitä kuvauttaa missään, että mä tsekkaan vielä tai tsiikaan vielä pari päivää tässä, että jos mihin suuntaan se lähtee etenee, että sen jälkeen, jos ei se nyt lähde yhtään paraneen, niin sitten se voi käydä kuvauttaa. Mutta tällä hetkellä näyttää aika pahalta sen suhteen, että viikon päästä olisi tarkoitus juosta tuolla, tai olisi ollut tarkoitus juosta aulankotreilillä, mutta se nyt jää aika varmasti väliin ja sitten alle 3 viikkoa nyt Pallaksen kisaa, Pallaksen perusmatkaa, ja sekin voi olla, että tai se on vaarassa, että se jää väliin myöskin, että tosi paljon harmittaa kyllä, into olisi ollut taas päästä kisaamaan ja varsinkin se Pallaksen kisa, niin se on tosi hieno kisa, missä on aina hieno juosta. Ja no, tämmöstä on. Katsotaan nyt. Tässä on vielä kuitenkin 2,5 viikkoa, vähän reilu 2,5 viikkoa aikaa paranella tuota polvea. Ja mut jos se on yhtäänkään niinku, jos ei se ole täydessä kunnossa, niin en mä starttaa, koska ei siinä ole mitään järkeä lähteä yhtäänkään puolikuntoisena juokseen. Mutta mitä muuta? Eikä tässä muuta. Mä yritän taas aktivoitua taas, tehdä lisää videoita, mitä syön päivässä videoita ja treenikuulumisia ja muuta. Ja yritän päivittää vähän tuota polven tilannetta tässä myöskin nyt tulevina viikkoina. Ja mut tsemppii kaikille aulankotreilille, jotka on siellä juoksemassa. Ja sitten jos sen itse pääsi Pallakselle, niin tsemppii kaikille sinne perusmatkalle juoksijoille varsinkin. Aina nousee hattu päästä, jotka lähtee noille pitkille matkoille. No itse aina kiehtoo, tai on kiehtonut kaikista eniten just noin pitkät matkat, 100-mailiset ja siitä jopa pidemmätkin jossain vaiheessa. Ja mut eikä siinä. Mä nähdään tässä seuraavalla videolla.